Moi. Tämä on ensimmäinen video ja teen tämän hyvistä toivossa ja mä en tiedä mistä puhua, koska mulla on unohtakaa tuo. En saa siis enää puhuakaan. Mä nyt kirjoitan tätä. Miksi mä olen hiljaa? Syy. Mä en tiedä. Ups. No, mä voisin aloittaa näyttämällä mun vesu. Eli tämä on tässä James Maslove Dogi Channel. Oli status Rummin kuussa olla. Tää on Hiro kaveri. Ja sen status on vähän mielessä Merry Christmas. Sitten tässä on Hiro Besu myös. Moro ja onnellista uutta vuotta. Ja siis on yksi Hiro-pesu. Me oltiin ennättämässä koulussa, mutta sitten se vaihtoi koulua. Sitten Swag 800. Tääkin on mun Hiro-pesu. Ja sen status on Help 11 LV. Siis level. Varmaankin uutta. Joo. Sitten tää Dogi 006. Vesu ja toi on Dogi. Mun kanssa on Dogi 006. Mä vaihan tän animaatin tästä nyt tois. Jäpäbox kysymyksen. Ei mä en osaa kirjoittaa. Eli Jäpäbox ja Aino Soffu. Moi ja nautinnon. Mikä on sun IT-kanalin nimi? Eli tässä on kyllä MSP. Varmaankin silleen. Mä vielä tarkistan sen, koska kun tää video on sitten Albe
Ei Pou. Alpe. En halua. Mä en vastaa tuohon, koska olet se. Sitten täällä on jossain tuskasen kaukana. 9 viestiä ollut aika kauankin. Mikä? Joo. Eli pellupäivätestatuksessa. Joo, siis päivitin tosta taas. Siis täällä on kaikki tällaisia. Elikkäs mä en yhtään tiedä, mutta Saratan haluaa videoon, en tiedä, haluan näyttää. No, kaukaa nää voin näyttää. Ja muistakaa, on joku yli yhden, se on Ekavili XD, ja näytän hyvän yhteen, mutta Saratan tässä. Pyytäkää häntä kaveriksi, ottakaa hänet 16 levelille, ja hänen status on mustikka sydän. Tuossa on mustikka. Bellu. Nyt siinä joku vaattuteen, mikä kanavan nimi. Elikkäs Bellu 10 on tässä. Matka 15 Nimmo ja Karkku ylipuhus, mut en tottakaan ja niitä ja sitten vielä tällaisia hengittää Ronni. Täällä on siis kaikki tämän. Joo. Tänään postille. Kuinka moni? No, moni. Jos mä kirjoitan kuvan video. Sitten mä näytän tässä vielä kohtaa mun 2 Hero-besua. Ugh. Tuossa. Ketä on karkki? Pääsenkö sun videon pupuhattara? Nyt pääsee. Tässä on pupuhattara, auttakaa hänet 19 levelille. Sydän, maalivahti, sydän, maailman parhaat pesut, sydän. Mitä tullaan? Ai niin, se loppu se. Timanttiprofiili. Meiks mä? Näytin. En oo kyllä yhtään varma, mutta en kerro hommatsatmoiseen moi vaan. Mä voisin mennä
lemmikkipuistoon. Mikä lemmikki? Mulla on aina tässä vaiheessa sellainen pikku ongelma, kun mikä lemmikki? Minkä lemmikin mä otan tästä, mutta otetaan nyt tällä kertaa toi. Se oli kyllä huono valinta lemmikissä. Joo, eli nyt nämä äänet rupes kuulumaan. Hyvä. Mä otin ton mykän pois. Vaikka nyt toi. Ai Sarataan on täälläkin. Hei, pysy nytten paikallaan. Paikallaan. Albe, sika, meni ottaa sen. Kaps, blokko pois. Eli tässä sitten tästä näin. Tähän. Ollaan koko mulle herästää kans. Noin. Ja niitä pitäisi olla vielä hienolla. Okay. Ja sitten minä haluan laittaa nyt sen toisen yhden Virl-version vielä, eli tässä tulee nyt sen, eli Ennuska 111 on sun Virl-version, eli otkaa hänet 9, että joo, pyytäkää tätä vaan kaveriksi, mutta tää ei oo siis, Ennuska ei oo siis todellakaan kovin aktiivinen, että joo, tässä statuksessa vaan. Sitten tää Diamond 0 on naapuri. No, sitä sydän 20. Diamond ei varmaan käy ikinä täällä, mutta antakaa hänelle silti niin varoja. Jos haluatte, niin kokeilkaa kapeksi. En lupa mitään vastaa. Niin, Empuliini 111, oliko? Ei. Eiku niin, Empuliini sydän. Tässä on Empuliini sydän. Ja siis tää on se mun Virl-version Ennuska 111 käyttäjän tyyppi. Pyytäkää tämäkin kaveriksi, ottakaa tämä 7 levelille. Kamuhakupiste, hyväksyn kaikki, piste sydän. Eli pyytäkää tätä enemmän kaveriksi kuin Ennuskaa, koska tämä hyväksyy näköjään. Empuliini sydän hyväksyy kaikki. Sitten Swag. Jippi. Huutomerkkejä paljon. Taas Swag. Miksi teet minusta koko ajan loukkeja, koska Swag joo, eli siis toi on mun vanha käyttäjä, jonka mä sitten annan hänelle, koska itse tein Vipsan 06 käyttäjän, mutta
kun se oli vippi, unohdin sen salasanan ja sitten tein dogin ja dogille sain heti vipin. Mut nyt Ypsanilta on loppunut vippi ja nyt mä muistan sen salasanan, joten harmi sinänsä ja loppasin Ypsanin siis ihan kokonaan sitten ja mä koko ajan henkäilen tuohon myyntiin, joka ei ole kovin kivaa. Taas. Näin, mä osasin. Pitikö painaa pausia? Mä en tiedä. Eli mä en tiedä, haluanko mä pukea noin vai en vai mitä. Eli joo. Jos et tiennyt, ja kerran ennuska ei voi olla. Eli jos et tiennyt, pääsit mun videoon ja no, mun kerron huomenna enemmän siitä, jos ennuska ei voi olla, niin joo. Eikäs. No, mitäs mä täällä enää teenkään? Mä en tiedä. Se asiassa mä en nyt tee sitä kamusiivousta tässä videossa, vaan joo. Siellä on vaan 300 mutta on sekin jo mikäs videon nimeksi tulee? Siis mä käytän noita eli siis mä käytän näppäimiä, kun mä teen noita joitain hymiöitä. Että joo, mä en siis paina tästä ja nyt mä oon siis avannut mun kaikki. Joo. Anyway. Elikäs tossa. Joo ja. Sitten olisi ihanaa, jos te kaksi hyväksyisitte mun kaveripyynnön eka.
nyt kun siis näillä on kaverit täynnä kummallakin. Eka on Chrisetina ja toka on Cheek 939. Cheek on siis mun kaveri, mutta Chrisetina ja sitten Life Smile. Eli Life Smile. Mä olen sua yhden tason edellä, mutta ei se haittaa. Ja musta jotenkin tuntuu, että Life Smile on lopannut, koska täällä on sun lopannut aikoja sitten. Ja mä oon jo kerran, ethän oo lopannut, sun vidit on ihan parhaita. Tuu takas moveen. Ootko lopannut? Ja koska siis oikeasti mua jo ärsyttää. Kaikki hyvät videoiden tekijät, esim. Krisse, käy tosi harvoin. Sitten se Life Smile on varmaankin lopannut. Siis ärsyttää jo. Kaikki loppaa. Mikä ongelma? Sitten Inkku Iina 11 miettii myös loppaamista. Niin kuin varmaan tossa nyt näkyy. Kanavat. Mitä sä oot tekemässä? Eli mä en tee kamujen esittelyvideota, koska mulla on niitä 671. Mä en tee kamujen esittelyvideota, koska siinä menee ikuisuus. Joo. Ja swag on sekaisin taas. Mikä ongelma? Väitös löytyy mun profiilista. Antakaa mulle lahjoja. Kun jotkut on kysynyt, että mä antaisin sut toikan, saatte. Ja sitten tämä mun toivellista on kyllä tyhjä. Mutta kyllä se kohta rupeaa taas täyttymään. Se on nyt siksi tyhjä, koska olen ostellut itse jutut, mitä olen tarvinnut, ja ostan itse ne jutut, mitä olen tarvinnut, ei ole tarvinnut lisätä toivoa. Siis minua arvottaa se, että jos mä laitan toivoleiveen, niin sitten ne homehtuu siellä koko loppuvuoden. Että joo. Tosta näette mun timanttimäärä ja rahamäärän, ei oo kovin paljon. Joo, siis mun soittalista on Dokka. Siinä on Bruno, tuli. Sitten palvelussa. Toi listin oli siis se Movistar listin oli mun ensimmäinen eli toi Movistar Plus Listen oli mun ihan
ensimmäinen. Niin, ihan mun ensimmäinen. Quelque chose me manque, mais quoi? Je veux ci, je veux ça. Quand je dors, je fais des rêves en dollars. Tous les jours, j'ai un nouveau costard. Chez moi, tout est neuf, tout est beau. Le monde pleure derrière mes rideaux, je m'en fous. J'habite au dernier étage, je connais même pas ma femme de ménage. Y a du cuir dans ma voiture, l'odeur de mon parfum me rassure. Je n'aime pas montrer mes émotions. À la salle de musculation, je soulève quelques poids et haltères. Mon corps est une machine de guerre. J'ai tout ce qu'on rêverait d'avoir. J'ai peut-être tout, c'est vrai, mais moi je voulais une moustache. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Je veux ci, je veux ça. C'est comme si, c'est comme ça. Je veux ci, je veux ça. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Alors j'en rajoute encore des tonnes de choses derrière mes placards. J'ai des amis quand même, et même j'ai des amis qui m'aiment. Je me dis j'ai tout pour plaire, j'ai tout pour, j'ai le monde à mes pieds, c'est fou. J'ai tout ce qu'on rêverait d'avoir, j'ai peut-être tout, c'est vrai, mais moi je voulais une moustache. Une moustache. Une moustache. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Tout ce que j'ai contre une moustache. Maintenant je sais ce que je veux, c'est une moustache. Je pourrais tout laisser, tout donner pour une moustache. J'ai peut-être tout, c'est vrai, mais pas ce que je voulais. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Moustache. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Je veux ci, je veux ça. Y'en a jamais assez pour moi. C'est comme si, c'est comme ça. Y'a toujours un truc que j'ai pas. Moustache. Joka ei oo kovaa. No niin. Nyt. Niin. Noin, ja Alve on täällä taas. Siis mitä? Saatte joka ostaa. Oh. Pitääkö se ikin pakoon? No unicorn. Elikäs nyt. Vihdo. Maailman tietävissä mönkivän liikupässeet. Keräyskostyyppistä. No niin, nyt ne ei oo täällä. Muista. 10, vaikka. Ole oikein. Ugh. Sitten halunnut olla. Ja niin, tässä enää ollaan randomisti annan millarin. Ja nyt se menee 599 käyttäjällä. Ja muuta loppuun. Moi moi ja nähdään Dogi höpöttää kakkosvideossa. Kyllä
mut, tykätkää videosta, pyytäkää mua movessa kaveriksi ja auttakaa mut 20 levelille. Ja antakaa lahjoja, jos haluatte. Ei oo pakkoa, mäkään en yleensä anna lahjoja, mutta no en melkein ikinä. No, jos haluatte antaa, niin saatte antaa. En pakottaa, mutta moi moi, nähdään ensi videossa. Bye!